Moi! Täällä mä jo soittelen. Tervetuloa Siinan taikastudioon. Nyt voitaisiin askarrella yhdessä. Vaikka tämmöiset rytmimunat. Onko teille kotiin kertynyt tyhjiä purkkeja? Vaikka tämmöisiä pääsiäismunien, yllätysmunien sisällä olevia pieniä purkkeja? Tai sitten vaikka mikä tahansa maustepurkki, jogurttijuomapurkki? Semmoinen purkki vaan, mihin saa kannen päälle hyvin kiinni. Semmoista tarvitaan. Eli purkki tai joku rasia. Voisi olla muuten vaikka tulitikkurasiakin. Sitten tarvitaan sakset, erilaisia teippejä ja vaikka tarroja tai jotain liimattavia kuvioita. Sitten voi olla jotain nauhaa. Tai ihan mitä vaan, mitä keksit. Liimaakin voi olla, jos tarvitsee. Ja tietysti, mitä sinne meidän soivan rytmisoittimen sisälle laitetaan, niin jotain, mulla on tässä nyt riisijyviä ja sitten kuivattuja herneitä. Mutta voisi olla sitten vaikka mannaryyniä tai pieniä kiviä, helmiä. Joku semmoinen, joka pitää täällä purkin sisällä ääntä. Okei. Kun sulla on purkki, niin sinne sisälle laitetaan ensin sitten sitä soivaa ainetta. Mä voisin laittaa tästä nyt vaikkapa riisiä. Älä laita ihan täyteen, vaan laita vaikka tuonne puoliväliin tai vähän alle puolivälin. Koska jos se on liian täynnä, niin sitten tulee liian kova ääni. Noi. Mulla on tässä nyt suurin piirtein puolessa välissä. Sitten välillä voi tietysti kokeilla, pistetään kansi hyvin kiinni. Noi. Joo, mulla on ainakin nyt hyvä ääni. Noi. Ja kun purkin kansi on hyvin kiinni, niin ettei se aukea kesken kaiken soiton, niin sinne voi pistää pienen tipan liimaa väliin tai helpompi konsti on. Mulla on tässä nyt tämmöistä teippiä. Otetaan sakset. Leikataan siitä sopivan pituinen suikale ja nyt kieritetään sitten sen korkin päälle, siitä mistä se korkki aukeaa, niin siihen päälle sitä teippiä, ettei se aukea ja painellaan teippi hyvin kiinni. Näin. Nyt periaatteessa olisi sitten meidän rytmimuna valmis, mutta sä voit vielä koristellakin sen erivärisillä teipeillä vaikka, tai sitten laittaa vaikka tarroja. Pistetään tuosta vaikka tommonen tarra tonne, ja kunkahan mun tarrat tänään pysyy täällä. Noin, ja pistetäänkö vielä yksi pieni tarra vaikka sitten tuosta tohon noin. Haluamallisella tavalla voit sitten koristella tämän sun rytmimuna. Ja mulla täällä onkin jo useampia rytmimunia valmiina. Mulla on vaan nyt täällä kieritetty teippi siihen päälle. Mutta tosiaan, jos haluat, niin voit sitten koristella sen omalla tavallasi erilaisin tarroin, kuvioin. Ja voi sinne vaikka pistää ympärillekin vielä tämmöisen nauhan, niin se voi pistää johonkin roikkumaan tai sit sitä voi pitää hyvin kädessä sen nauhan avulla. Ja nyt nämä on niin pieniä nämä yllätysmunien sisukset, että täytyy varoa, ettei ne vaan joudu pienempien lasten suuhun, ettei vaan sitten tukehdu. Mutta tämmöiset isommat purkit on sitten niille pienemmille lapsille turvallisempia. Hei! Näitä soittimia me sitten soitellaan Siinan muskarissa lisää ja voit soittaa kotonakin. Mitähän lauluja me näillä keksitään? No, laulellaan aina kun tavataan. Moi moi! Voisin tehdä vielä lisää. Joo.